No nyt kävi näin, että mulla meni kytkinvajeri poikki. Kello on joku 7:30, eli parhaimmat meihemmit on vielä edessä, mutta nyt me mennään vaan tonne Tapparisuon mestaan istuu. Mä ajattelin, että mä lähden himaa, kun Helsingin keskusta ollaan nyt menossa ajaleen ja mulla ei oo kytkentä Leppassa. Ei oo kovin preese. Kui saakeli, että on porukkaa. Näkyy niin kauan mopoja kun on vaan tiellä. Nyt pitää kyllä aika pitkälle ennakoida. Kun mä tuolla näen, että letka pysähtyy, mun pitää alkaa jo laittaa pienempää vaihetta, että lopulta löydät on vapaan. Pahoittelut nyt takana olevat, mutta tämmöstä on. Nyt on kusinen homma kyllä jollekin. No niin. Vitsi täällä on näitä poliiseja paljon, mitä hemmettiä. Mitäkään se on? Ei. Kun motori menee tohon Lahden väylälle. Kehä 3 jatkuu 110, ei kun 101 on kehä 3. Eiku kehä 1 siis. Kato tästä mennään tohon Lahden motorille. Sitä riskille, jos tää menee motorille, niin ollaan motorilla. Ekasta vaan vittu. No niin. Mennään me tästä tohon tielle vai? Mennäänkö nyt? Nätti aurinko. Ne oli menossa suoraan, sitten meni 2 kaistaa näin. Oikeesti? Joo, kun se näki, että näitkö kun laitonta meni? Näitkö kun laittomasti meni kehään? Ai ne näki sen kohan kun me mentiin? No oli siinä meidän vieras kun me tehtiin sen. Ei niinku mitään haju missä me ollaan. Joku myllypuro. Mitä kävi? Mä sanon, että tänään lähtee kilvet. Ei helvetti, niin joo. Ei, mutta mä oon iloisia. Joo, nää kondiksessa. Onks tää muuten passi mennyt peräti vaan? Tässä tapauksessa sillä ei oo meille merkitystä, mutta jos haluat matkustaa, niin sitten on. Hei! Se on vielä. Keulimisesta suullinen huomautus nyt, koska ei ollut muuta liikennettä ihan hirveästi tossa. Niin. Pidetään sitä vähäisenä nyt tällä kertaa, mutta... Joo, no se on noin miittihörtti. Varmaan... Onko se, että sä oot ympäri vetänyt? Joo, kun se tottuksella vaan täytyy. Siellä meni. Tiedätkö se Helsingissä se Tapparisuo? Se on ihan suljettu. Siinä nyt ei ollut mitään vitoa. Niin. Tää yleensä niin. No suora tie ja hyvä suora. Niin. Silti. Kyllä mä ymmärrän. Silti. Menee tällä jatkalla. Harvinaisesti fiisessä kunnossa tää pyörä. Tässähän olisi paljon puutteita. Kahvat on poikki ja Ai siitkin tulee. ei oo peiliä. Niin myös jos haluttais tehdä juttua, niin voitais sulle lappuja kirjoittaa, mutta Joo. sä oot nyt kotiin menossa. Juu. Porvoos. Joo. Asia selvä. Eikä sulle ja... Jes, kiitos samoin. Jatkoa. Keuli. Ui saakeli. Kiilo ikkuna on. Mikä MP? Suullinen huomautus. Vitunais. Ui helvetti. Nyt ois voinut käydä kyllä.